Mä koin, että Jumala kutsui mua tänne, koska mä olin rukoillut tosi pitkään, että mikä olisi mun seuraava askel. Ja sitten kun mä näin Vamoksen mainoksen, niin mä olin vaan, että tää on mun paikka. Meillä on ollut täällä tosi monenlaisia opettajia ja niillä on ollut tosi paljon sellaista elämänkokemusta. Meillä on ollut esimerkiksi Kairos-kurssi, Almas-Siira-kurssi, sitten meillä on puhuttu paljon kehitystyöstä ja ylistyksen tärkeydestä, rukouksesta ja Raamatun kääntämisestä on ollut myös. Ja monista muista tällaisista todella kiinnostavista aiheista, mistä jokaiselle varmasti löytyy sellainen oma, mikä erityisesti kiinnostaa. Täällä Vamoksella ollaan puhuttu paljon elämän merkityksestä ja siitä, mitä meidän tulisi tehdä täällä maailmassa Jumalan valtakunnan toteuttamiseksi. Jumala on antanut meille erilaisia lahjoja ja täällä Vamoksella mä oon päässyt vetää ylistystä ja siitä on tullut itse asiassa ihan rutiini. Olen päässyt palvelemaan Herraa monella tavalla. Pääsin sunnuntai-kokouksissa juontamaan ja johtamaan ja on päässyt miksaamaan. Olen saanut opettaa sunnuntai-kokouksessa ja morning devotionaleissa. Sitä kautta olen saanut vahvistua kutsussani. Meillä oli upea mahdollisuus käydä tämän Vamos-kurssin yhteydessä lähetysmatkalla tuolla Dominikaanisessa. Siellä me käytiin jakamassa evankeliumia 2 eri koulussa. Siellä oli niin ihania lapsia ja siellä mä sain kokea lasten rakkautta ja Jumalan rakkautta ja huolenpitoa. Dominikaanisessa tasavallassa me päästiin näyttelemään pari draamaa niille oppilaille ja niiden jälkeen monet nosti käden ylös ja halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Tämä matka oli mulle tosi silmiä avartava kokemus nähdä, että miten eri ihmiset asuu niin erilaisissa olosuhteissa, mutta silti miten evankeliumi on sama jokaiselle. Tällä reissulla mun oma kutsumus sai vahvistua ja mä sain taas herätä siihen, että aktiotyö on tosi tärkeää ja etenkin lasten kanssa tehtävä työ on todella se mun juttu. Vapaa-ajalla me ollaan täällä tehty vaikka mitä urheilua porukassa. Me ollaan päästy hengailemaan täällä ranchilla, nauttii ikuisesta kesästä. Me ollaan päästy venereissulle Atlantic Oceanille. Ja sitten käyty sightseeingillä tuolla kaupungeissa, esimerkiksi Miamissa ja Orlandossa. Vamoksella mä oon päässyt kasvamaan niin paljon lähemmäs Jumalaa ja mä oon saanut täältä elinikäisiä ystäviä. Tämä on ollut mulle ihan elämän suuntaa muuttava kokemus ja mä kyllä muistan tän ikuisesti.